Hyvää vuorokauden aikaa, rakkaat ystävät. Täällä kanssanne olen minä, Natali Heis, suoraan Teksasista. Olen tulojen kasvattamisen valmentaja ja transformatiivisten psykologisten pelien tekijä. Ja 2 vuotta sitten Travorium-yritys tuli elämääni ja olen onnellinen voidessani tänään kertoa teille yrityksemme mahdollisuuksista ja siitä, mikä on tullut upeaksi minulle, perheelleni ja ystävilleni. Ja ehkä tämä tilaisuus avautuu sinulle tänään. Travorium. Matkusta enemmän, matkusta paremmin, matkusta halvemmalla. Yritys, joka tekee elämästäsi parempaa. Nämä eivät ole vain sanoja. Tämä on tosiasia ja monille ihmisille siitä on tullut todellisuutta. David ja Adela Hart kuvassa vasemmalla tässä ovat toimitusjohtajamme ja yrityksen perustajamme sekä hänen vaimonsa Adela. Yrityksemme on erikoistunut asiakkaiden hankintaan. Yritys perustettiin maaliskuussa 2013. Olemme jo toista vuosikymmentä juhlineet ja kasvaneet yhdessä yrityksemme kanssa. Olemme edustettuina 7 mantereella yli 60 maassa ympäri maailmaa, miljoonia myyntejä viimeisen 2 vuoden aikana ja yrityksessä nähdään jatkuvaa kasvua. Meillä on pääkonttori Temekulassa, Kaliforniassa, Madridissa, Espanjassa ja Almatyssä, Kazakstanissa. Matkailuala valittiin David Hartin toimesta, eikä syyttä. Tällä alalla liikkuu valtavat määrät rahaa. Tällä hetkellä se on jo yli $10 biljoonaa. Ja Bloombergin arvioiden mukaan vuoteen 2033 mennessä se kasvaa $15,5 biljoonaan, mutta todennäköisesti summa tulee olemaan vieläkin suurempi. Sinun on helppo rakentaa unelmiesi liiketoiminta, helppo selittää se, mielenkiintoista tehdä, voit tehdä siitä kotiyrityksen tai matkustaa ympäri maailmaa kuten minä ja tehdä tätä liiketoimintaa. Jos et löydä tapaa ansaita rahaa nukkuessasi, joudut työskentelemään kunnes kuolet, Warren Buffettin sanonta. Mistä siinä on kyse? Siitä, että tässä yrityksessä meillä on mahdollisuus ansaita passiivista tuloa. Ja tästä kerron tänään hieman myöhemmin. Palvelut, joita löydät alustoiltamme, lomakeskukset, hotellit, risteilyt, auton vuokraus, suihkukoneet, kuljetukset, kaikkea mahdollista, huvipuistot, retket, aktiviteetit, viihde, kaikki tämä on saatavillasi yrityksemme kautta alennettuun hintaan. Mikä on Travorium? Mitkä ovat sen edut? Ensimmäinen, yrityksen matkailukumppanuus takaa sinulle vähintään 2 lomaa vuodessa, jos olet Platina-paketin kumppani. Jos olet Platina-paketin kumppani, tämä on taattua, niin voit käyttää lomamahdollisuutta 2 vuodessa. Sulla on myös mahdollisuus ansaita matkailupisteitä, kerätä pisteitä matkoja varten ja käyttää ne välittömästi. Sulla on myös mahdollisuus varata matkoja matkatoimiston hinnoilla, säästö jopa 60%, joskus jopa enemmän, ja saat 3% cashbackin kanta-asiakaspisteinä, jotka voit järjestelmässä myöhemmin vaihtaa palveluihin, matkoihin, hotelleihin ja niin edelleen. Ja tietenkin mahdollisuus liiketoimintaan. Voit työskennellä ja ansaita mistä tahansa päin maailmaa, missä Travolio-yritys on avoinna, joten matkailusivusto on hyvin samanlainen kuin Bookingin, Expedian ja muiden vastaavien alustojen hakukone, josta voit löytää hotelleja, aktiviteetteja, autonvuokrausta, risteilyjä, viihdettä ja tehdä kaiken tämän säästäen rahaa. Meillä on vanha sivusto, tällainen alusta, joka on merkitty suoraan oldaksi, ja uusi, joka avaa valtavia mahdollisuuksia, mistä voit löytää. Et pelkästään hotelleja, aktiviteetteja, vuokra-autoja ja taloja, sekä viikkoja mä voit jopa tehdä tarjouksia. Meillä on myös yksi alusta, joka tarjoaa 110% takuu, jos satut löytämään jostain internetistä, yritys tekee sinulle hinnan. Sivusto antaa saman hinnan ja 10% bonuspisteinä tilillesi. En pysähdy nyt esimerkkeihin. Tämä on elävä alusta, jossa hinnat muuttuvat jatkuvasti, mutta annan muutaman esimerkin, jotta ymmärrätte meidän alustallamme sama hotelli, samat päivät myös. Kohde 232 690, XPD:llä 4463,84. Eli voit säästää valtavasti. Jo yhdelläkin tarjouksella voit säästää huomattavan summan rahaa. Meidän alustallamme 1546, Las Vegasissa, Bookingissa 277 euroa ja 74 senttiä ja Expediassa 293 euroa ja 58 senttiä. Eli jokaisen tarjouksen voit löytää huikeilla alennuksilla meidän alustoiltamme. Getaway-alusta, tämä on unelmien alustalla. Meillä on alustoja, joilla voit käyttää matkailupisteitäsi.
Kerron sulle hieman myöhemmin, että miten niitä voi ansaita. Ja rakastan tätä alustaa, koska mä voit ottaa mukaasi jopa 10 henkilöä tälle jännittävälle matkalle. Meillä on yli 2000 lomakohdetta, meillä ei ole vain muutamaa alustaa ja voit valita itsellesi minkä tahansa kohteen esimerkkien joukosta. Kanariansaaret, Espanja, 8 päivää, 7 yötä, studio. Voit katsoa, tämä sama tarjous voi olla netissä 809, meillä Travufish tariffi pisteiden käytön jälkeen maksoit $7 lisää ja lähdit matkaan. Jälleen kerran näet jokaisessa tarjouksessa, kuinka monta henkilöä siihen sisältyy, vähintään 2 ja siitä eteenpäin enemmän, jopa busseihin asti. Lucas, Meksiko. Palasimme juuri mieheni kanssa, lomailimme ylellisessä lomakeskuksessa. Hänellä oli 4 timantin status, eli se on taso, joka on korkeampi kuin 5 tähteä ja 8 päivää, 7 yötä. 1 makuuhuoneen sviitti voi maksaa sinulle vain $149 plus verot, kun olet käyttänyt pisteesi. Orlando, Florida, 8 päivää, 7 yötä, 2 makuuhuoneen sviitti. Se voi maksaa sulle vain $142, mutta ymmärrät, että sulla on pääsy 2 makuuhuoneen sviittiin. Tämä tarkoittaa, että useampi ihminen voi mahtua mukaan ja lähteä kanssasi lomalle vain $142. Maailmanlaajuiset kiertomatkat ovat alustamme, jolta voit varata 4-5 tähden hotelleja ympäri maailmaa. Kaikissa upeimmissa kohteissa, unelmakohteissa voit tarkistaa ne etukäteen, katsoa 3 kuukauden, 6 kuukauden tai jopa vuoden päähän. Ja täällä meidän johtajamme ostaa ne vuodeksi etukäteen ja sinä voit varata itsellesi vähintäänkin 2 hengelle ja jokaisessa tarjouksessa näet, kuinka monta ihmistä voi lähteä mukaasi. Venetsia, Italia, 5 päivää, aamiainen ja retki Murano-tehtaalle sisältyvät hintaan. Pisteiden käytön jälkeen $360 ja sinä lomailet. Dubai, 5 tähden hotelli, 6 päivää, aamiainen sisältyy hintaan $99, vähintään 2 henkilöä, ja siellä voit katsoa paljonko lisämaksu on lisäosallistujista. Aamiainen sisältyy hintaan, aamiainen täällä on upea, ystäväni ovat lomailleet täällä. Montego Bay, Jamaica, 5 tähden lomakeskus, 5 päivää, kaikki sisältyy hintaan, juomat, majoitus, ruoka, rentoutuminen, viihde, kaikki tämä 5 tähden lomakeskuksen alueella. $612, vähintään 2 henkilöä, ja lisäksi voi maksaa lisämaksun lisäosallistujista, ja tällaisia tarjouksia on paljon. Joten ystävät, kiinnittäkää tähän huomiota ja valitkaa oma kumppanuuspakettinne. Meillä on 3 pakettia, jotka ovat saatavilla teille: hopea, titaani ja platina. Ja myydyin on se, jota itse suosittelen. Suosittelen platinapakettia ystävilleni, sukulaisilleni ja kaikille, jotka lähtevät kanssani tähän projektiin. Ja sen hinta on €269,95. Kertamaksulla saat pääsyn kaikkiin alustoihin, joista kerroin teille, ja jopa useampiin. 2 viikon kuluttua voitte ottaa lahjamatkan. Heti tilillänne on 270 pistettä. Tämä tarkoittaa, että jokainen dollari, jonka sijoitatte tähän projektiin, ei katoa minnekään. Se kertyy teille tulevia matkojanne varten. Meillä ei ole sopimusta, voitte lähteä milloin tahansa. Ja tämän jälkeen, kun maksatte $135, se on kuin säästöpossu, johon alatte kerätä järjestelmässä. 270 matkailupistettä. Ja näitä 270 matkailupistettä voi käyttää Getaway-alustoilla tai maailmankiertomatkoilla. Eli jokainen dollari, jonka maksatte kuukausittain $135 maksulla, antaa teille 270 matkailupistettä tulevia matkojanne varten. Lisäksi yrityksellämme on loistava suositteluohjelma. Jos me rekisteröit 3 partneria platinapaketilla, ansaitset täsmälleen saman verran kuin kulutat. Anteeksi, minusta tuntuu, että aivastan ihan kohta. Sellainen tunne sisälläni, miten me eroamme muista, entä miten liiketoimintamallimme eroaa muista yrityksistä. Priceline, Hotel.com, Expedia, Booking ja niin edelleen. Nämä yritykset käyttävät miljoonia dollareita mainontaan. Näet mainoksia liikenteessä, sosiaalisessa mediassa, Googlessa ja niin edelleen. Sulle tarjotaan osta, tule tänne. Meidän yrityksemme toimii toisin. Meillä on sama palveluvalikoima, mutta nämä rahat jäävät järjestelmään ja maksetaan meille ja teille. Koska suusta suuhun Puskaradio kerromme toisillemme, kutsumme ihmisiä mukaan ja yritys maksaa meille. Se ei käytä rahaa mainontaan, vaan maksaa nämä rahat meille asiakkaiden hankkimisesta. Ei ole väliä, onko kyseessä asiakas- vai kumppanijärjestelmässä. Nyt puhutaan rahasta, miten korvaus alkaa, kun olet liittynyt Tragorun kumppaniksi.
Ansaitset rahaa näyttämällä muille, miten säästää matkustamisessa. Eikö olekin hienoa? Ja siksi, rakkaat ystäväni, kiinnittäkää nyt huomiota siihen, että teillä on mahdollisuus ansaita rahaa. Nyt puhumme luvuista, jotka mahdollistavat tämän kumppanuus. Jotta voit tulla itsenäiseksi yrityksen omistajaksi, niin maksat 99 euroa ja 95 senttiä vuodessa, eli kerran vuodessa 99 euroa ja 95 senttiä maksat siitä, että sinulla on pääsy backiin. Toimistoon, verkkosivustoon, markkinointivideoihin, koulutukseen. Käytännössä saat avaimet käteen yrityksen vain 99 euroa ja 95 senttiä vuodessa. Sulla on aivan kaikki, mitä tarvitset tämän liiketoiminnan rakentamiseen. Ja sulla on verotuksellisia etuja, jotka antavat sulle mahdollisuuden tehdä liiketoimintaan liittyviä kuluja ja vähentää ne tämän yrityksen kautta, koska heti kun olet maksanut 99 euroa ja 95 senttiä, olet kumppani ja tämä on yritys, johon voit tehdä vähennyksiä. Kulut sekä jäsenmaksusi, Zoom-tilauksesi, puhelinkulut, toimistokulut ja niin edelleen. Kaikki tämä on sulle mahdollista, koska olet yrityksen kumppani ja näin raha alkaa tulla siitä hetkestä, kun 3 ihmistä liittyy järjestelmään sinun suosittelulinkkisi kautta ja heistä tulee yrityksen kumppaneita. 3 henkilökohtaista jäsenyyttä ja sinusta tulee platinajohtaja ja saat oman jäsenyytesi ilmaiseksi. Tai jos katsotaan rahassa, se on $1,620 vuodessa passiivista tuloa, jonka voit käyttää matkustamiseen itsellesi, perheellesi tai niille, jotka voit kutsua mukaan. Se näyttää tältä. Yritys maksaa sinulle $4,45 joka ikinen päivä. Ja kun ne kertyvät järjestelmään, yritys velottaa ne ja sinulla on pisteitä tililläsi, jolloin maksat jo etkä omasta taskustasi tai kortiltasi, vaan yrityksen piikkiin. Seuraava asema yrityksessä 1 tähtijohtaja. Tarvitset 8 henkilöä vasemmalle ja 8 henkilöä oikealle. Nämä ovat kumppaneita, joita et välttämättä itse kutsu ja joitakin et ehkä edes tunne. Tai jopa suurinta osaa, koska autat muita. Ja ihmiset, jotka tulivat yritykseen ennen sinua, jos he kutsuvat ystäviään, tuttaviaan, kumppaneitaan, nämä ihmiset lasketaan myös sinun hyväksi. Kun sinulla on 8 vasemmalla ja 8 oikealla, saat $3,608,000 passiivista tuloa Travurim-yritykseltä, $10 joka päivä, et ole vielä edes herännyt ja rahat ovat jo tililläsi. Todella hieno passiivinen tulo, katsokaa eteenpäin, sillä vuodessa tämä kertyy $3,608,000. 2 tähteä, johtaja, 25 kumppania vasemmalla, 25 oikealla. Sinulle maksetaan jo $25 päivässä. Muistutan, että nämä eivät ole kaikki sinun henkilökohtaisia ihmisiäsi, useimpia et edes tunne. Ja tämä on 924 000 dollariin vuodessa passiivista tuloa Yhdysvaltain dollareissa. 3 tähteä, johtajat 63 ihmistä vasemmalla, 63 ihmistä oikealla. Sinulle maksetaan $70 joka ikinen päivä. Ja tämä on 25-36 000 dollaria vuosittaista passiivista tuloa. Ja tämä on vain yksi passiivisen tulon lähde. Tässä on vain päivittäinen maksu. Meillä maksetaan lisäksi bonuksia ja niin edelleen. Eli summa tulee luonnollisesti olemaan suurempi. 4 tähteä, johtaja. 125 ihmistä vasemmalla, 125 oikealla. Se on $100 päivässä. Maksu 36-48 000 dollaria vuodessa. Saat passiivista tuloa pelkästään päivittäisestä maksusta. Tässä näette, kenelle on kätevää, voi vaikka ottaa kuvan kompensaatiokaaviosta, miten tämä kaikki tulee toimimaan. Eli kun sulla on henkilökohtaisia kumppaneita, ensinnäkin kyllä, kuten taulukosta näet, vähitellen tämä tulee kasvamaan. Eli alussa oli 3 ihmistä, sitten kutsuit vielä yhden, yhteensä 4, sitten vielä yhden, yhteensä 5. Eli kun sinulla on yhteensä 9 henkilökohtaista kumppania, voit päästä lähettilään ambassador-asemaan, mutta tiimisi koko on 188, vasemmalla 188. Oikealla sulle maksetaan jo $140 päivässä ja tämä on tavallista. Tässä asemassa ihmiset saavat jo $10,000 tai enemmän kuukaudessa, eli 80-100 000 vuodessa. Eli sinun ei ole pakko kutsua kaikkia ihmisiä itse, eikä sinun tarvitse hankkia valtavaa määrää henkilökohtaisesti kutsuttuja ihmisiä. Työskentele tiimin kanssa, autat tiimissä, autat omia ihmisiäsi, kumppaneitasi, kumppaniesi kumppaneita, ja näin etenet asemassasi omaan tahtiisi.
Jokainen tekee omalla vauhdillaan. Sinulla on vain tämä mahdollisuus, jonka voit joko ottaa vastaan tai ohittaa. Voit vain matkustaa ja säästää, mutta tämä mahdollisuus on avoinna sinulle. Myös silloin, kun sinusta tulee yrityksen lähettiläs ja saat erilaisen elämäntyylin, lähettilään elämäntyylin. Lisäksi saat vuosittaisen loman yritykseltä, pääsyn globaaleihin bonuksiin, lähettiläskampanjan ja lahjan yritykseltä Louis Vuittonilta. Yritys palkitsee sinut avokätisesti, onnittelee sinua ja antaa shekin, jonka voit käyttää Louis Vuittonin liikkeessä. Ja lisäksi 3 tähden ambassador-tasolla saat Omega-rannekellon. Kävin Vienissä liikkeessä katsomassa, ne maksoivat 10-12 000 dollaria. Pelkästään nämä kellot maksavat niin paljon, näin anteliaita lahjoja saat, kun omistaudut täysin tälle liiketoiminnalle. Ja sulle avautuu mahdollisuus saada paitsi lisätuloja, myös bonuksia ja lahjoja yritykseltä. Voit kasvaa lisää. Huomatkaa jälleen vain 9. Henkilökohtaisesti kutsumasi ihmiset ovat välttämättömiä. Vain 9. Ja sitten autat kehittämään joukkuetta. 376, sinulle on jo maksettu 225 dollaria, 750, 300 dollaria, 1250, 400 dollaria, 2500, 600 dollaria, 3750, 800 dollaria päivässä. Nyt, kun kuulemme tämän tiedon ensimmäistä kertaa, se saattaa tuntua epärealistiselta, mutta ystäväni, joka kutsui minut tähän liiketoimintaan, on nyt sillä asemalla. 1 tähtiambassadööri, johtajamme, joita seuraamme ja jotka luovat upeasti tunnelman, Larisa, 3 tähden ambassadöörin asemalla, Igor 5 tähden ambassadöörin asemalla. Nämä ovat ihmisiä, jotka tunnemme, joiden kanssa olemme tekemisissä, jotka auttavat meitä kasvamaan tässä yrityksessä. Ja tulette näkemään, että tulonne voivat kasvaa. Ja täällä on jo 6-numeroisia tuloja, joita voitte rakentaa meidän yrityksessämme. Viime vuonna mukaan liittyi yli 25 000 ihmistä ja määrä kasvaa jatkuvasti. Ja tärkeintä on, että voit kasvaa yrityksessämme omaan tahtiisi. Voit juosta, voit kävellä, voit pitää tauon ja pysähtyä. Eli voit tehdä tätä liiketoimintaa omaan tahtisi. Ja jälleen kerran muistutan, että mä voit olla pelkästään asiakas, voit vain säästää matkustamisessa ja myöhemmin harkita liiketoimintamahdollisuutta. Kaikki tämä on avoinna sinulle omassa tahdissasi sillä nopeudella kuin itse haluat. Ota nyt yhteyttä siihen henkilöön, joka kutsui sinut tähän esitykseen. Kysy häneltä, miten rekisteröidyt ja miten voit liittyä yrityksemme kumppaniksi, sillä klubiin pääsee vain suosittelulinkin kautta. Me puolestamme opetamme sinulle kaikki strategiat, joita tarvitset menestykseesi. Me kouluttaudumme, meillä on tallenteita, koulutuksia ja live-tapaamisia Zoomissa. Kaikki tämä tulee siis olemaan käytettävissäsi heti, kun liityt Travorium-yrityksen kumppaniksi. Kiitos huomiostasi. Mä olin kanssasi Natalia Hayes suoraan Teksasista. Olen ollut tyytyväinen käyttäjä 2 vuotta, yrityksen johtaja. Ja olen onnellinen, olen iloinen voidessani tutustua sinuun paremmin. Tule sisään, älä epäröi. Opit kaiken muun matkan varrella. Nähdään taas, rakkaat ystävät. Odotamme sinua liittymään tiimiimme. Hei hei hei!